Lempi on erilainen kuin kedon muut lampaat. Iltaisin kun muut lampaat ovat menneet nukkumaan, lempi katselee taivaalle ja pohtii, mistä tämä kaikki on tullut. Kuka minä olen? Mistä minä olen tullut? Iltanuotion ääressä hänestä on mukava kuunnella, kun paimen kertoo tarinoita Jumalasta. Päivän kuumimpina hetkinä lempistä on ihanaa, kun paimen ottaa hänet syliinsä. Nytkin on turvallista kuulla hänen äänensä ja tuntea isot turvalliset kädet rapsuttamassa turkkiaan. Aurinko paistaa, ja lempin on hyvä olla. Lempi kuulee lähestyviä askelia ja raottaa hieman silmiensä. Silmiensä raosta se näkee ihmisjoukon lähestyvän. Lempiä ei kuitenkaan pelota, sillä se tietää olevansa turvassa paimenen lähellä. Lempi kuulee rikkaiden ja tärkeän näköisten ihmisten toruvan mukavan näköistä miestä, jota he kutsuvat Jeesukseksi. Miehet sanovat, että Jeesus viettää liikaa aikaansa syntisten ja huonojen ihmisten seurassa, eikä se ole miesten mielestä oikein. Jeesus vastaa heille kertomalla kertomuksen, Paimenella oli sata lammasta, ja yksi niistä katosi autiomaahan. Paimen luotti siihen, että 99 lammasta ovat turvassa yhdessä laumassa, ja hän lähti etsimään sitä yhtä kadoksissa olevaa lammasta. Lopulta paimen löysi eksyneen lampaan ja nostaa sen iloisena harteilleen. Paimen palaa yhdessä lampaan kanssa muiden lampaiden luo. Kotiin tultuaan paimen kutsuu ystävänsä ja naapurinsa juhliin. Paimen sanoo: Iloitkaa kanssani, minä löysin lampaani, joka oli kadoksissa. Lempi on iloinen, että lammas löytyi. Jeesus jatkaa vielä selittäen, että näin on taivaassakin. Yhdestä syntisestä, joka kääntyy Jumalan puoleen, iloitaan siellä enemmän kuin yhdeksästä kymmenestä yhdeksästä ihmisestä, jotka eivät ole olleet kadoksissa.